Morjes morjes, seuraamaan Gorillin uutta Adventure Quest Worlds videota, ja siitä onkin aikaa taas, kun viimeksi tein videon. No ei siitä nyt kauhean pitkä aika ole, mutta tarpeeksi pitkä. Että mikä on sitten videon aihe? No videon aihe on yksinkertaisesti vaan sellainen, että minä ostan nyt tässä tavaroita ainakin näin aluksi ja katsotaan sitten mihin se johtaa. Johtaako se yhtään mihinkä? Jos se ei johda, niin sitten ollaan ja seistään paikallaan ja tylsistysteet edelleen. Blablabla. No niin, ja tota noin. Elikkä ihan ensimmäisenä tosiaankin haluan sanoa, että perkele, on ollut raskas viikko. No mutta kuitenkin. Eli tässä on tullut Adventure Quest Worldsin päivityksiä ja Wheel of Destiny on siis uusi päivitys. Tai aika uusi. Ja sinne pääsee esimerkiksi kirjoittamalla Join Destiny. Ja tota, voisi sanoa, että tää on tuon Wheel of Doomin vastakohta, mutta tässä taitaa saada ihan samat esineet, mitkä tosta Doom of Destinystä. Tai en mä tiedä. Joo, ainakin nämä on ihan samat toistaiseksi. Mutta joo, tästä taitaa saada ihan samoja esineitä kuin Wheel of Doomista, mutta tota, tää on vaan nyt tämmönen hieno. Haluatte tehdä tämmönen hieno lisäjuttu tänne. Tiedä sitä sitten, että tota, tuleeko tulevaisuudessa nämä esineet ja palkinnot muuttumaan, mutta itse ainakin käytän jatkossa kuitenkin tätä Wheel of Doomia ja tota, sellaista. Mutta nyt kuitenkin tässä ensimmäisenä mitä teen, niin aion ostaa vähän esineitä, mutta tota, katsotaan ensiksi Talk Like a Pirate Dayn esineitä. Tota, täällä on siis shoppi. Mennään ihan kohta. Käydään katsomassa siellä. Sitä ennen mä käyn täällä ja ostan nämä pois täältä. Tämän Legion Stihulhu Commanderin ostan ehkä joskus. En tiedä koska ostan. En välttämättä osta ollenkaan, mutta ostan nyt kuitenkin tämän. Noin. Noin. Tapahtuuko mitä ei saata? Hidas on muut. Sitten ostan tämä. Sitten ostan tämän. Tämän. Ja tämän. Ja nyt jää yksi Legion tokeni. Se mahtuu just pankki. Ja tota noin. Mitä näin lopulle sinä sitten teen? Jaa, en tiedä oikein. Mä laitan nää toistaiseksi pankkiin vielä nää hienot esineet. Siinä on tommonen hieno. Ja nää on hankittu siis, nää tokenit on hankittu Ascended Paragon Petin ja Legion Soulseeker Petin avulla. Ja mitäköhän eroa näissä sitten on tohon Legion Navaliin, niin ei oikeastaan mitään muuta kuin värit. Muuten nää on ihan identtiset, ainakin omasta mielestäni. Mutta laitan nyt kuitenkin pankkiin ne tässä välissä ja sitten ostan vähän tuolta Kuiplen Shopista jotain. Tai sanotaan näin, että ostan kaupan tyhjäksi melkeinpä. En nyt kaikkia ehkä. Mä viitti. Muuten ei saa mitään, jos mä ostan kaikki. Legion naval. Toi on Legion, ei Undead. Undead. Mikä tekee tää on Legion naval? Wheel Blue. Mutta kuitenkin. Sitten nostetaan täältä Talk Like a Pirate Shopista vähän tavaraa, elikkä ensinnäkin meikälä nostaa täältä kaikki armorit. Ja mitä, no niin joo. Toi tosta. Sitten toi armori. Sitten toi armori. Sitten toi armori ja perkele, multa loppuu rahat. Ei nyt ihan vielä. Sitten miekat. No toi. En oo ihan varma ostanko tätä. Tätä. Se kuuluu varmaankin tohon Gothickiin. Se kuuluu tohon Gothic Armoriin. Gothic Pirate Armoriin. Tai oikeastaan kapteeniin, mutta whatever. Sitten tämä. Eikö Dual Legion kutlas? Se on sword. Se on miekka. Ei sillä ole mitään merkitystä. Onkohan tää ihan sama kuin toi toinen? Hän viittis ostaa samoja esineitä kauheesti.
Ei se nyt ihan samanlainen ole. Pieni väriero. Sävyero, ei mitään muut. Ei lue rare, mutta kyllä ne varmaan rare ja kaikki oli Galactic Swordista. Näistä on dual. Nää on dakkerit. Tää on miekka. Satanan kusetusta. Kusetusta! Mitäs täältä sit otetaan? Täällä on ihan helvetisti näitä hattuja. Ei jumalauta. Mikä näistäkin ottais? Kaikki on hemmetin kalliita. Ja hemmetin hienoja. Otetaan tämän varmaan, kun tuo hiustyliltä tuommoinen. Saat. Inventory full. Joo. Ei jämmä. Tähän pitää maailma mennä. Toi. Ja muuten nää on kalliita. Voisi ottaa varmaan tuon sitten. Elegant. Tämä on mulle sopiva. Joo, meikäläinen ei oo mies. Sukupuolta voi tietysti vaihtaa, mutta mä en osta sitä. Ja tän sai täältäkin eri värisenä vaan, mutta joo. Legion Naval hätti 300. Ei saatana, saatana kallista. Mä en tiedä, otan se. Otan ne silti, koska muuten tulee pariton määrä ja sellaista. Sitten tämmönen ja mä en tiedä, mitä mun pitäisi tähän sanoa. Tämmönen. Ei täällä oikein ole mitään muuta. Toi on ihan hieno toi Xulon. No en mä tiedä. Mä sitä varmaan nostan. No ihan hieno kaikki. Pitäisikö tämä ostaa? Ostiks mä tän jo? Osti. Ja mulla on täynnä. Mulla on täynnä. Dodi, gigi, mitäköhän mä näillä kaikille esineillä sitten teen? No en minä tiedä, ostin ne vaan. Mitä yleensä niillä esineillä tehdään? Ei ketään niillä mitään. Ihmiset ostaa, mutta ei niillä mitään tee. En minäkään tiedä. Asetan sitten pirate-kylfikin vielä. Tääkin pitäisi ostaa, mutta en jaksa. Ei reiluu. Mitä sit tehdään? No niin, pojat. No niin, on nyt ostettu sitten kaikki, mitkä mä halusin, eli mulla jäi ton verran, eli älyttömästi. Mulla oli alun perin 4609 kolikkoa, nyt on ton verran. Siihen meni älyttömästi. Nyt mä laitan 1500 kaikkia periaatteitani vastaan. Tai no ei nyt ihan kaikkia, mutta pistän nyt rahat Wheel of Doomiin ja katsotaan mitä käy. Joten eiköhän mennä Doomiin. Sitä ennen otan tuon yhden ilmaisen kyllä tuosta Legend Spinnin. No ei. Ja sieltä tuli Scepter of Divination, eli joku paska. Laita ei yhtään mitään. Mä vähän veikkaisin, että joku semmoinen. Jees, mä ajattelin tuosta tätä paskaa. Joo, eli siitä on tommonen sitten ja item cannot be sold. Kyllä mä sen pystyn myymään. 3 tuntia jäi vaan, mut ei se mitään. Pyöritetään se kuitenkin. Let's roll the shit, tin guy head. Ei mitään, hieno. Katsotaas minkä näköinen se sitten on. Jos se on joku, mikä se muuten on? Kypärä varmaan, eikö se olekin?
Jännä. Fluid Chaos Sword. Se on miekka siis. Miekka, se on pakko olla miekka. Tää on ihan törkeä. Mä oon varmaan saanut tommosen joskus. Mä jotenkin mulla on taas tommonen. Guarda tuo Golem Orb. Joo, tää on varmaan kypärä. Niin se olikin. Mä sain just vähän aikaa sitten ton armori. Jaha, sieltä tuli joku törkeä. Voi jumala. Joku helkkari. Ei saata. Jousteri. No, mulla on nyt toi jousteri ja nyt mulla on se kypäräkin. Mulla on se kypäräkin muuten ihan näin by the way. Underworld Tracker, se ei oo mikään hieno mun mielestä. Tai en mä tiedä. No, en mä nyt välitä siitä oikein. Ilmaisia esineitä saa. Joo. Obsidian Dracomorph. Se on kypärä. Se on varmaan täällä jossain. Ei se ookaan kypärä. En mä kattonut mikä se on. Se oli armori. Toi on muuten se uusi armori mikä tuli. Toi Obsidian Dracomorph. Dagger of Kourage. Joo. Very nice. Ihan identtiset. Voisinpa sanoa. Siellä on kolme Swikisyn one spin, että hei hei hei, mitä nyt, mä painoin kerran. Nyt mä sain Thingain. Joo. Ihan mielenkiintoinen. Ihan mielenkiintoinen. Tää on tommonen. Joo, miten tässä sanois? Joo. Pari jäljellä vielä. No voi vitsi hei. Kos mä sain siis tosi klassi mikä mulla on jo. Jee. Yeah. No tässä on hyvä puoli se. No en minä tiedä, onks jotain hyvää puolta. Voi oma. Nyt mä en sano mettää. Mikä ihme toi Fortune Potion muuten on? Eiku sain mä. Ja se on vaihtanut nimensä vai? Jaa joo. Voi olla, että se on vaihtanut nimensä. Vedetään, hei, vedetään vielä toinen kierros. Vedetään vielä. Tää video loppuun vedetään vielä toinen kierros. Tehdään tästä historiallinen hetki. Mä ostan lisää akseja sitten jossain vaiheessa, jos tarvit tulee. En varmaan lähiaikoina, mutta. Ei tässä keksi oikein mitään. Oikeesti te katsojat voitte antaa jotain videoaiheita. Siis semmosia videoaiheita, missä on jotain semmosia, mitkä ei nyt vaadi kauheasti vaivaa sillä lailla. Kun mä en ala mitään superkäsikirjoituksia tekemään. Ja tota. Nyt oikein ei keksi mitään sille. Tommosta. Ihmeellistä tekemistä. Vedetään vielä yksi kierros. Ostetaan nopeasti tosta. En halu, jos osti kaksi kertaa jumalalta. Tässä loppuu aika kohta, mutta hei, jatketaan vielä vähän aikaa. Blood Clock, joo, hieno homma. Hieno homma, tiedän kyllä mikä se on. Se on ihan persesine. Underworld Hammer of Judgment, yes. Doom Twilly Punk Pet, joo, tiedetään mikä se on. Mulla oli jo Twilly Punk Petti, kiitos vaan. Se on tossa mun mukana, niin se ei saa tossa mun vieressä. Ihan näin by the way. Nyt ei tullut mitään ihmeellistä, ei tullut mitään. Joo, sitten edetään uudestaan vaan. Taaskaan ei tullut mitään. Joo. Doom Worm Wings. No joo, se oli siinä, ei tässä mitään järkeenä. Hei, hei, oli hieno, että katsoitte. Mut nyt täytyy sanoa hyvästi. Joten morjes. Ja muistakaa kommentoida tähän videoon jotain videoideoita. Ja antakaa tietysti videosta palautetta. Moro!